eskelinen Amirant Kymijoen ratsastajista. He ovat ylittäneet jo esteet numero 1, trippeli ja 2 pystyvirheitä. Ratsukko numero 10 on myöskin saapunut maaliin. Hyvä Ellu! Ratsukko numero 11, Elina Eskelinen Amirant on edennyt aina esteelle numero 4 ilman virheitä. Lähestyy nyt estettä numero 5, Koiran Koppi, joka myöskin ylittyy hienosti. Ja tulos, Hyppe Salmi, Veiko Mira,